Kaiser jalkapressin oikeaoppinen tekniikka sekä laitteen säädöt. Penkin säätö tapahtuu niin, että nostat kahvaa ylös ja työnnät penkkiä taaksepäin tai vedät penkkiä eteenpäin. Säädä penkkiä niin, että mahdut hyvin tänne istumaan. Saat jalat tänne jalkalevyille. Penkkiä voi hyvin myös jättää tänne taaemmas, jos sinulla on esimerkiksi liikkuvuusrajoite. Kun olet valmis suorittamaan liikettä, työnnä jalat suoriksi. Nosta kahvoja ylös, jolloin pedaalin stopparit vapautuvat. Näin liikeradasta tulee vielä laajempi. Voit myös tehdä yhden jalan toistoja vapauttamalla lukitustapin levyjen välistä. Vastuksen säätö tapahtuu plus- ja miinuspainikkeista. Voit säätää vastusta myös kesken liikkeen tai esimerkiksi työntövaiheessa. Paineilmavastus mahdollistaa nopeiden liikkeiden tekemisen, joten se sopii erinomaisesti nopeusvoimaharjoittelun lisäämiseen treeniohjelmaasi.